Tää on tää kalahommakin vähän ikävä, kun suomalaiset, ne kantaa siis rahaa ulkomaille, että kalastajat katoo itärajan taakse, länsirajan taakse, Norjan tapauksessa pohjoisrajan taakse ja sitten hauen kalastajat käy nykyään Saksassa kalastamassa haukea. Rento puuhaahan tää on, että ne pärjää, jotka tietää oikeet paikat. Hei, nyt siellä muuten. Tää ei oo muuten mikään pieni. Nyt nappas, vedetään se. Kalastusluvat! Mitä hemmettiä? Kalastusluvat tänne, vitu homo! Kyllä mulla luvat on, mutta en mä nyt rupee niitä kelle tahansa näyttämään. Tuot sä joku tarkastaja. No niin, ei sulla mitään lupia oo. Eli silloinhan sä et tarvit tätäkään. No niin. Sinne meni uistimet, mitkä mä olin saanut mun isoisältä rippilahjaksi. Vaarille terveisiä! Mitä vittu? No niin, tekö taas? Mikäs täällä on nyt homman nimi? No niin, hyvä, poliisi. Siis mä olin tässä ihan kaikessa rauhassa kalastamassa. No kun toi vitun hiilimato alkoi kalastaa täällä ilman niin, lupia, mä olin kalastamassa sille, sitten, että vittu luvat! Sulla täytyy olla luvat! Heitti mun uistimet tonne. Niin sit sä se saatana homo. Älä valehtele, kun niin se meni. Mä sanoin sille, että mene sä helvettiin saatana läskihintti. No, oli luvat tai ei. No sit sä tulit paikalle. No, oli luvat tai ei, mutta täällä on lapsia, täällä ei ruveta huutamaan. No kun toi vitun kusihintti rupes täällä kalastelemaan ilman lupia. Jumalauta. No niin, hoidetaan tästä toisella tavalla. No niin, tää on hoidettu. Joo, näytäis kahvia. Vittu se kullinimiä kyttä saa maksaa tän tosi raskaasti. Jos mä sen näen, niin mä leikkaan siltä pallit irti tai kurkun auki. Nää!